Joo, kiitoksia tosiaan ja ihan mukavaa, että olette vielä näin runsaslukuisena kahvitauon jälkeenkin vielä täällä viimeisessä osiossa. Eli käydään läpi vähän, että kehitysvammaisille henkilöille tarkoitettua ID-välinettä ja miten tavallaan osallisuus näkyy siinä. Ja minulla on tässä ensi aluksi pari tämmöistä määritelmää vähän, että no mitä tarkoitetaan osallisuudella ja osallistumisella. Eli osallisuus on ihmisen sosiaaliseen perusluonteeseen liittyvää kuulumista johonkin, olemista, elämistä ja toimimista yhdessä muihin ihmisiin. Osallistuminen puolestaan on toimintaa, joka voi edistää osallisuutta, mutta joka ei ole osallisuuden synonyymi. Näin on kirjoittanut Niina Rahikka-Räsänen ja Sanna Ryynänen. Ja sitten THL:n sivuilta löytyy sitten myös tämmöinen, tuolta tulee tuommoinen. Osallistuminen on yksi väylä osallisuuden kokemiseen. Mahdollisuus vaikuttaa omaan elämää koskeviin asioihin on olennainen osa yhteiskunnallista osallistumista ja kiinnittymistä yhteisöön. Ja nyt kun puhutaan sitten kehitysvammaisten henkilöiden RAI-välineestä, niin otin tähän YK:n yleissopimuksen vammaisten henkilöiden oikeuksista, niin siellä todetaan, että vahvistetaan näkemystä siitä, että vammaiset henkilöt ovat oikeuksien haltijoita ja he voivat vaatia oikeuksiaan sekä tehdä omaa elämäänsä koskevia päätöksiä vapaasti. Eli nämä on tavallaan tällaisia ihan yleisiä määritelmiä. Ja oliko se tähän kohtaan, kun se kysymys vai? Otetaan tähän tämmöinen pieni yleisöäänestys. Yleisöäänestys tähän näin, että pieni hetki. Eli nyt vain runsaasti näpyttelemään vastauksia, että miten te käytännössä toimitte. Mites teknisesti, niin pitääkö tämä olla tässä päällä vai saanko jatkaa? Kyllä. Eli voin jatkaa. Kato, kun me palataan sitten vähän myöhemmin tähän. Kiitos, jos jollakin on vielä osoite kirjoittamatta, niin jos ei, niin vaihdetaan pois. Joo. Eli tosiaan me palataan sitten tähän teemaan vähän myöhemmin tässä esityksessäni. Eli kehitysvammaisten henkilöiden palvelut InterAI-ID on tämä väline, jota asia koskee. Ja sitten ihan taustaksi vähän tällaista, että meillä on meneillänsä tämmöinen hanke kuin Raimo-hanke. Ja tässä Raimo-hankkeessa nyt täytyisi arvioida vähän näiden uusien RAI-välineiden käytettävyyttä. Ja sitten me tehdään yhteistyötä VAMO-hankkeen kanssa. Ja tämä VAMO-hanke on osallisuuden varmistaminen ja syrjäytymisen ehkäiseminen vammaissosiaalityön asiakasprosessissa. Tämä on niin mahtava tämä nimi, että se pitää aina katsoa ja lukea jostain, muuten sitä ei muista. Ja VAMOsta puhumme. Ja VAMO on Lapin yliopiston, THL:n, Espoon, Eksoten, Rovaniemen, Etevan, Invalidiliiton ja Kynnyksen yhteishanke, joka päättyy tuossa ensi vuoden elokuun lopussa ja on ESR-hankerahoituksella toteutettava. Ja siitä löytyy lisätietoa tuolta Innokylän sivuilta. Ja se, että mitä välineitä sekä tässä Raimossa että tässä VAMO-hankkeessa testataan, niin on nämä kehitysvammaisten henkilöiden palvelut, eli tämä InterAI-ID, sitten on lasten ja nuorten mielenterveys- ja kehitysvammapalvelut. Tuolla on jo kentällä annettu sille tälle lastenvälineelle nimitys, tämmöinen käyttönimikko Symppis. Ja sitten on vielä tämmöinen palvelutarpeiden selvittäminen, kartoitus ja palveluohjaus, eli InterAI CHA. Ja tähän CHA on nyt vähän erilainen väline kuin nämä meillä
käytössä olevat välineet. Eli tämä on tämmöinen modulaarinen. Eli siinä on ensin tämä CHA, joka on se pääarviointi, ja sitä voidaan sitten täydentää tämmöisillä täydennysosilla. Eli siellä on sitten toimintakyvyn täydennysosa, siellä on mielenterveysongelmien täydennysosa ja sitten täydennysosa, joka voidaan tehdä ja toteuttaa siellä palveluasumisessa. Ja tämä oma esitykseni nyt perustuu tähän Interai-ID-palauteraporttiin, joka on nyt lähtenyt ihan elokuussa, lähti näille organisaatioille, joka oli mukana, ja kyseessä on tämä 2018 yksi aineisto, jossa on 408 asiakasta, eri asiakasta, 10 eri organisaatiosta. Ja nyt tämä esitys on hiukan erilainen, että se ei ole samalla näkymällä kuin mitä organisaatiot saa. Tiedot on niitä samoja tietoja, mutta mä esittelen näitä vähän eri tavalla kuin mitä sitten organisaatiossanne näette. Eli siellä on ensinnäkin arviointi ja kuntoutus, joka on julkista toimintaa, ja tämä lähinnä on näitä tilapäishoidossa olevia asiakkaita. Eli arviointijaksolla tai kuntoutusjaksolla. Sitten on kotona asuvan palvelut, ja niissä on sitten julkinen ja yksityinen. Toi yhteensä on jätetty nyt pois, koska näitä pylväitä ja lukuja tulee olemaan paljon. Niin se on nyt jätetty näistä kaikista esityksistä pois. Ja näitä kotona asuvan palveluita on sitten yksityinen koti, palveluasuminen, tukiasunto, toimintakeskus. Ja sitten on ympärivuorokautinen hoiva. Ja siellä taas julkinen yksityinen, jota on sitten laitos, tehostettu palveluasuminen, ryhmäkoti. Ja se, mikä täällä heti kättelyssä on tullut meille vastaan tämmöisenä haasteena, niin on näiden kehitysvammaisten palveluissa se, että miten näitä ryhmiä sitten tehdään. Koska esimerkiksi jos puhutaan tukiasumisesta, niin ne ovat sisällöltään hyvin, hyvin erilaisia. Että voidaanko me laittaa niitä yhteen, kun sitten tehdään näitä vertailutietokantoja, mutta että kun saadaan lisää aineistoja ja lisää kokemuksia, niin näitäkin varmaan joudutaan sitten tarkentamaan, mutta nämä on nyt tehty tämmöisellä jaotuksella. Ja ensinnä vähän näitä taustatietoja. Eli tässä näette nyt näitä lukumääriä, eli tuossa arviointi- ja kuntoutusosiossa, niin siellä ei ole kuin 16 asiakasta arvioitu. Sitten on kotona asuvan palvelut, julkisella puolella 190, yksityisellä ainoastaan 19. Ja sitten ympärivuorokautinen hoiva, julkisella 131 ja yksityisellä 32. Ja sitten tässä on vähän, että kuinka paljon naisia ja keski-ikä. Eli keski-iältähän nämä kehitysvammaiset, jotka on arvioitu, niin eivät ole kovin vanhoja. Eli siellä on aika paljon myös nuoria henkilöitä mukana, kun keski-iät ovat tämmöisiä. Mutta yksityisissä palveluissa niin asiakkaat on useammin miehiä ja iäkkäämpiä. Ja sitten toimintakykytiedoista vähän. Eli tässä on arkisuoriutumista ja välinetoimintoja. Ja tästähän voidaan sillä tavalla, toki näissä on eroja, että jos ajatellaan, katsotaan esimerkiksi ympärivuorokautista hoivaa ja kotona asumisen, no niissä ei niin kauhean paljon ole eroa, mutta että jos ajatellaan sitten, että tuolla on kotona asuvat palvelut yksityinen, niin siellä on arkisuoriutuminen 2.1 ja sitten yksityisellä ympärivuorokautisessa 1.5. Sitten välinetoiminnoissa niin aika lailla mennään samalla luokalla. Eli arkisuoriutumisessa on vielä voimavaroja, mutta välinetoiminnot, eli ne kotiaskareiden, aterioiden valmistamiset, niin sellaiset ei enää näillä henkilöillä kovinkaan hyvin onnistu. Ja sitten kognitiosta. Kognitiostahan oli jo tuossa aikaisemmissakin esityksissä. Eli kognition alenemaa kyllä on, mutta sitten kommunikointikyky on keskimäärin aika hyvä.
Ja mä tuun tuossa vähän myöhemmin vielä esittelen pikkusen tarkemmin tämän kommunikointikykymittarin, jota tätähän ei ole vielä laitoshoidon eikä kotihoidon aineistossa olemassa, mutta mä kerron pikkasen myöhemmin lisää tästä. Ja nyt tämän esityksen tai se idea tai ajatus, miksi mulla on nyt täällä hirveä määrä pylväsdioja, niin on lähinnä se, että mä haluan kertoa, että millä tavalla tässä kehitysvammaisten RAI-arviointivälineessä minkälaisia osallisuutta, osallistumista koskevia kysymyksiä siellä on. Ja sen takia mä oon rakentanut sen tällä tavalla, että täällä ei ole nyt mitään semmoista, että mä olisin lähtenyt katsomaan, että no mikä niin kuin esimerkiksi selittää näitä asioita. Ja sitten se, että muistakaa koko ajan, että tämä aineisto on kovin pieni, että minkäänlaisia tämmöisiä suuria johtopäätöksiä ei vielä voida tehdä näiden perusteella. Eli sosiaalinen osallistuminen, tämmöinen mittari kuin RISE, ja tässä nyt on näitä, ei ole kuin 151 ihmistä, joka on arvioitu tällä mittari, tai niin kuin, että ne kysymykset on tehty, koska me täydennettiin kehitysvammarain lomaketta silloin aikoinansa, että me saataisiin tämä RISE-mittari. Ja sen takia se on tullut päivityksen myötä ja jotkut on ehtineet sen tehdä ja toiset ei ehtineet tehdä. Ja tämä tulee sitten LTCF-versioon, kun se uusi Interrai-versio LTCF:stä tulee. Ja tässä on ne kysymykset, mistä tämä muodostuu, eli tulee helposti toimeen toisten ihmisten kanssa, osallistuu ongelmitta ohjattuun tai järjestettyyn toimintaan, pyrkii osallistumaan asuinpaikan tai yhteisön toimintaan, hyväksyy kutsun useimpiin ryhmätoimintoihin, on aloitteellinen vuorovaikutussuhteessa, reagoi myönteisesti toisten aloittamaan vuorovaikutukseen. Ja tässä vanhassahan on mittari SES, eikö olekin? Joo, ja se on periaatteessa sama, että tämä on siitä vähän uudistettu. Mutta että samaa asiaa ja tematiikkaa arvioi kuin tämä SES ja tämä mittari RISE. No sitten ohjattuihin toimintoihin osallistuminen. Eli jos katsotaan näitä lukuja vähän, niin se, että tämmöisessä hoivayksityisessä, eli siellä ympärivuorokautisessa toiminnassa, niin vain puolet asukkaista osallistuu johonkin ohjattuun toimintaan. Kun vastaavasti sitten siellä julkisella puolella 70% osallistuu ja sitten tuolla kotiympäristössä tai kodinomaisemmassa ympäristössä niin yli 80%, eli lähemmäs 90%. Ja mitä nämä nyt sitten on nämä ohjatut toimet? Eli on koulutus töissä, osallistuu viralliseen koulutusohjelmaan, vapaaehtoistoimintaan tai päivätoimintaan. Ja töissä kävi, että näistä 400 asiakkaasta niin oli 57 ja jonkinlaisessa koulutusohjelmassa 27 asiakasta ja päivätoiminnassa 285 asiakasta. Ja oli siellä muutama noissa vapaaehtoistoiminnoissakin. Ja sitten yhteydenpitoa viimeisen kuukauden aikana. Niin täällä sitten, eli on tavannut jonkun ystävän, tuttavan tai perheenjäsenen, tai sitten on ollut sähköpostitse tai puhelimetse tai Skypellä tai jollain tavalla ollut yhteydessä ystäviin, tuttavaan tai perheenjäsenen, tai sitten on ollut näitä kyläilyjä, niin tästä niin kuin muodostuu se, että ja tuommoinen, et jos katsotaan hoivan puolta, niin vajaa 20% niin ei ole ollut yhteydessä viimeisen kuukauden aikana
tavallaan voisi sanoa kehenkään läheiseen, että jos puhutaan ystävästä, tuttavasta, perheenjäsenestä. Ja sitten tuolla kodinomaisemmassa ympäristöissä niin runsas 10%. Semmoinen juttu, että oli tarkoitus, että mä näen jostain kelloa. Asen noin. Ja sitten joo, näin. Eli tähän kohtaan voisi ottaa ne, että mikä on tilanne Eli 44% teistä kertoo, että osallistuu useimmiten ja 28% kertoo, että aina. Ja silloin osallistuu vain harvoin 16% ja silloin tällöin 12%. No niin, katsotaanpa sitten mitä oli RAI tässä kehitysvammaisten arvioinnissa. Eli kaikkein vähiten oli tuolla yksityisellä kotiympäristössä, eli 37%. Ja hoiva yksityinen 42%. Kotijulkinen 81 ja hoivajulkinen 60. Eli tavallaan tässä niin kuin näyttäisi aika selkeästi se, että siellä julkisella puolella kuitenkin asiakkaat on enemmän osallistunut omaan arviointiinsa kuin tuolla yksityisellä puolella, mutta luvut on tosi pieniä, että ei vielä tehdä päätöstä, että näin on. No sitten kun tuossa jo aamulla vähän oli puhettakin siitä tästä osallistumisesta omaan arviointiin, niin viime keväänä, en tiedä kuinka moni teistä oli RAI-seminaarissa, niin siellä oli tämmöinen kuin Milla Ilonen Aspa-säätiöstä puhumassa. Ja hän toi siellä yhdessä esityksensä diassa tällaisen lauseen, häneltä ei kannata kysyä, hän ei puhu. Ja ja sitten hän totesi sitä, että viestinnästämme 93% on nonverbaalista. Ja nyt tässä on sitten, mä katsoin, että tällä kommunikointimittarilla, että jos on 0 ja 2, tämä kommunikointimittari muodostuu siitä, että ymmärtää ja tulee ymmärretyksi. Ja niistä molemmistahan on mahdollisuus saada pisteitä 0-4 ja lasketaan vain 1. Eli tavallaan se, että jos on 2 pistettä saa, niin siellä on täysin kommunikointikykyinen. Joudutaan ehkä vähän tarkentamaan, kysymään, ehdotuksia tekemään vähän, että tätäkö tarkoitit ja tällä tavalla, mutta että se kommunikointi on täysin mahdollista. Ja kotona asuvilla niin tämmöisiä asiakkaita oli 62% ja hoivassa 49, eli lähes puolella. Ja sitten vielä tuolla kehitysvammaisten RAIssa kysytään, että onko sanallinen kommunikointitapan olemassa. Ja kotona asuvilla oli 89% ja hoivassa olevilla 72%. Ja sitten jos otetaan vielä tämä seuraava dia, eli että läheinen on osallistunut arviointiin, niin onko nämä pieniä, onko nämä isoja? En ota siihen kantaa, mutta sitten jos tähän lisätään näin, että asiakas on osallistunut siihen RAI-arviointiin, ja jos katsotaan esimerkiksi nyt toi on vähän huono kohta, mutta oli siellä kuitenkin yli 50 arviointia tuossa hoivayksityisessä, eli puolella oli ollut joko asiakas itse tai joku läheinen mukaan, perheenjäsen tai omainen mukana.
Ja niin kuin aamupäivällä puhuttiin, niin tämähän on varmasti semmoista, joka joudutaan käymään niin kuin läpi siellä yksiköissä sitten niin kuin miettimään, että ketä ne meidän asiakkaat on. Ollaanko me huomioitu kaikki, otettu mukaan siihen arviointiin? Tarkoittaako se arviointi sitä, että pitää joka kysymykseen? Vai onko se sitä, että siellä voisi kuitenkin siinä vuorovaikutustilanteissa kartoittaa erilaisia yksittäisiä kysymyksiä? Ja sillä tavalla, eli tavallaan se asiana, että ihmistä tulee kuulla niin paljon kuin se on mahdollista. Että se olisi siellä läsnä koko ajan niissä omissa ajatuksissa, kun sitä työtä tekee. Ja sitten tämmöinen kysymys patteristo, kun toivoo muutosta. Ja tästähän sitten, että no onko tämä nyt sitten myönteistä asiaa, että kun toivoo muutosta omaan elämäänsä. Ja perusteluna tällä on, että minkä takia tämä on otettu tämmöiseksi niin kuin myönteiseksi asiaksi tässä kokonaisuudessa osallisuusteemassa, niin on se, että silloinhan ihminen on arvioinut sitä omaa elämäänsä, omaa elämäntilannettaan, miettinyt mitä hän toivoisi, mitä hän haluaisi. Eli hän on osallinen silloin omassa elämässään, oman elämänsä suunnittelussa. Eli tässä on nyt sitten, että haluaa muutosta toivottuin niin kuin ihmissuhteisiin ja vapaa-ajan toimintaan. Niitä molempia oli niin kuin eniten. Ja sitten oli palkkatyöhönkin toivottiin muutosta. Ja kun nyt kyseessä on kehitysvammaisia, niin siellä varmaan on sitä toivetta, että olisi jonkinnäköistä työmahdollisuutta enemmän. Näin ainakin uskoisin. Ja sitten on tällainen kysymys, kun itse asiakas on itse arvioinut omaa mielialaansa, eli siinä on että tämmöistä masennusta kuvaavia, ahdistuneisuutta, surullisuutta, toivottomuutta kuvaavia kysymyksiä. Ja tämä on semmoinen kysymys, joka tulee myös näihin uusiin HC- ja LTCF-välineisiin sitten jatkossa. Ja tässä nämä luvut on pienempiä. Siellä on vastausvaihtoehtona myös se, että asiakas ei halua arvioida. Ja nämä on nyt niin, että on arvioinut, eli on saanut ykkösen, että ei ole huomioitu niitä kahdeksikkoa. Ja sitten vielä tämmöinen yksi kysymys, että asiakkaalla on luottohenkilö. Ja tämä tarkoittaa tämä luottohenkilö nyt sellaista henkilöä, joka on sille asiakkaalle läheinen, että hän voi olla yhteydessä tai kertoa niitä murheitansa, surujansa tai ilojansa. Tai ihan niin kuin meillä kenellä tahansa on näitä luottohenkilöitä ja luottoystäviä. Tämä ei ole työntekijä, eli se on joku muu. Se voi olla perheenjäsen kyllä, mutta ei työntekijä. Ja näitä, niin että jos katsotaan, niin tuossa on niin kuin kotijulkinen, hoivajulkinen, niin neljänneksellä on tämmöinen. Mutta sitten kotiyksityisenä, siellä on lähes joka toisella. Ja sitten tuolla hoivayksityisenä on aika harvalla. Ja meillä on nyt oikeastaan noita arviointia ja kuntoutus tuossa paljon maininnutkaan, kun niitä oli se 19, toki tuolla kotiyksityisessäkin oli tosi vähän näitä arviointeja. Mutta sitten ihan lopuksi niin sitä, että tosiaan, että vaikka mä oon nyt tehnyt niin tavallaan tällaisena vertailuna, ja tämä vertailu on niin sen takia nyt täällä mukana, että kun tämä RAI-arviointi, palauteraportti tulee, niin siinähän on se mahdollisuus verrata sitä oman yksikön toimintaa sitten valtakunnallisesti ja varmaan sitten meilläkin, kun saadaan vähän enemmän aineistoa, niin sitten katsotaan vähän ja kehitetään, että millä tavalla sitten tässä kehitysvammaisten palveluissa tätä vertailua voidaan kehittää. Mutta näiden perusteella ei vielä mitään johtopäätöksiä voida tehdä. Sitten se, että nyt täällä on iso osa on pitkän linjan RAI-käyttäjiä, niin tiedättekin jo, että palauteraportin tiedot on yksikkökohtaisia, eli ne ei kerro sen yksittäisen asiakkaan asiasta ja tilanteesta.
vaan se, että ne on sen yksikön toimintakäytäntöjä. Tänään oli tämä edellinen esitys, oli aivan loistava esitys siitä, että miten sitä tietoa on hyödynnetty ja käytetty sen toiminnan suunnitteluun ja kehittämiseen. Eli tavallaan justin, että, ja sitten se, että jos ajatellaan näitä lukuja esimerkiksi, mitä tässä nyt oli, niin onko ne hyviä tai huonoja, niin enemmänhän se lähtee nyt sieltä yksiköstä, jossa joudutaan myös miettimään, että ketä on ne asiakkaat, mikä on sen yksikön tavoitetaso, kuinka paljon ajatellaan, että näiden asiakkaiden tulisi osallistua ja mitä se on se osallistuminen. Et esimerkiksi se, että on osallistunut johonkin ohjattuihin toimintoihin, niin sehän ei tarkoita sitä, että laitetaan ruksi, että on osallistunut toimintoihin, jos asiakas on esimerkiksi kärrätty jonnekin yhteiseen laulutilanteeseen ja asiakas ei millään tavalla huomaa, reagoi ilmaise ilmeillä tai eleillä sitä, että hän tunnistaa sen, että on mukana tämmöisessä tilaisuudessa. Mutta taas toisaalta se, että jos ajatellaan, että se on musiikkitilanne, niin hyvinkin asiakas voi, vaikka ei ole mitään sanallista ilmaisua, niin pystyy ilmaisemaan sen ilmeillä eleillään, että nauttii siitä musiikista, jolloin hän osallistuu. Eli tavallaan näin, niin kuin tässä edellisessäkin tuotiin esille, niin myös lukea sitä käsikirjaa ja miettiä, että mitä sillä kysymyksellä tarkoitetaan, mikä se on tämän ihmisen kokemana, kokemuksena se osallistuminen, osallisuuden tunne. Ja kiitoksia.